Eli nyt tässä on niinku tämän kakkosdemon niinku kaikki tehtävällistä niinku yhdessä. Eli ajatuksena on, että ajetaan näitä variantteja niin pitkälle kuin ehitään, yksi kerrallaan. Ja ykkönen me on jo ajettu, kakkonen me on ajettu, kolmonen me on ajettu, mutta kolmosessa tarvii vähän tuunata. Eli sinne tehdään muokkauksia ja sitten ajetaan se uudestaan. Ja sitten sen jälkeen voi edetä ajamaan tota nelosta. Ja siellä nelosessa niin teidän ei tarvitse tehdä mitään muokkauksia, vaan ajatte sen semmoisena, kun se on sinne, on se kuntotaso siellä settingseissä lisätty jo. Ja nyt tässä se kuntotaso on se All Land Use TIFF-tiedosto. Ja samaten nämä kaikki muut loput variantit, niin näissä on ihan valmiit parametrit teille. Et tärkeintä on, että ajatte ne ja tutkitte niitä input-tiedostoja ja vertailette niitä outputteja keskenään. Ja aina kun teillä on joku ajo päällä ja oottelette siinä, että se ruksuttaa läpi, niin tutustukaa siihen Zoneison manuaaliin siellä Moodlessa. Kattokaa, mitä ne parametrit, mitä sinne kuhunkin varianttiin on lisätty, niin mitä ne oikeasti tarkoittaa. Se Zeta-manuaali kertoo ja voitte multa myös kysyä. Ja tässä on niinku tavallaan tämä koko loppudemon juoni sitten pähkinänkuoressa. Eli tehdään ihan samaa, mitä ollaan tehty nyt alkudemonkin ajan, sillä erotuksella, että minä olen hiljaa ja te saatte tehdä, ja sitten kun teillä on joku kysymys, te voitte kysyä, te voitte pitää taukoa aina, kun siltä tuntuu, ja jatketaan sinne 11.45 asti semmoisella niin kuin vapaalla itsenäisellä työskentelyllä. Ja te voitte tehdä merkintöjä teidän oppimispäiväkirjaan tässä jo demon aikana ja näin. Eli nyt tarkoitus on siirtyä semmoiseen ei-opettajajohtoiseen demotyöskentelyyn.